Tämmösen minä oon aina halunnut ja tää on sen verran harvinainen kori tänä päivänä, että tätä ei kuitenkaan ihan jokkikseen viitti laittaa, mutta ehkä johonkin parempaan luokkaan. Ja sen verran kova hinku oli saahattu, että se piti hakea ihan tuolta 1000 kilometrin päästä. Täällä saattaa katsomossa vielä märkää, kun on tämmönen K18-alue. No niin, huomenta päivää. Kello on 9:30 täällä kylmässä talvisessa Ivalossa ja tässä pitäisi lähteä tuonne pikku roadtripille etelään. Elikkä nyt on vähän taas uudenlainen video. Toki käydään vähän noita Dexin pakosarjahommia ja perävälityksiä myös tuossa videon loppupäässä, mutta tähän alkuun tämmönen pikku roadtrippi. Elikkä mä lähden nyt vielä kotona käymään suihkussa ja vaihtaa vähän parempaa seppälää päälle, kun lähdetään tuonne isolle kirkolle. Nyt on vähän rönttävaatteet päällä, kun jäi aamulle vielä tuohon traileriin nuo nastarenkaan vaihot. Ja traileri on tosiaan mukana, kun tuolta etelästä tulee mukaan taas vähän lisää kalustoa, niin katsellaanpa tästä hommaa eteenpäin. Tuliko vielä mukavaa pikku häslinkiä tuossa, kun kotia käännyin ja huomasin, että mulla on traileri yksi renkaista on tyhjänä. Että no mikä siellä nyt on. Ja nousin pois autosta, niin hirveä kumeenkärry. Ja se oli yksi noista renkaista hankannut tuohon trailerin runkoon ja mennyt puhki ja onneksi meni jo nyt. Tuonne kun olisi tien päälle lähtenyt, niin se olisi tympiä ollut siellä alkaa ratkaisemaan sitä pulmaa. Ja se oli siksi mennyt puhki, kun me on vähän hätäisesti tähän kattonut nuo nastarenkaat tuohon traileriin. Ja me otin yhdet tuommoiset auton aluvanteet, jotka oli just niinkö, niissä oli sama jako ja ne oli justiinsa sen levyiset, että ne mahtuu justiinsa siellä pyörimään, mutta keskireikä oli liian pieni. Minun on pitänyt niitä keskireikiä vähän jyrnytellä isommaksi. Ja tuosta yhdestä renkaasta se keskireikä jäi kuitenkin sen verran naftiksi, että siihen tuli semmoista pikkusta heittoa, että se ei ollut ihan siellä pohjassa se kumi. Ja nyt kun siinä oli heittoa, mitä ei kärsisi olla kyllä ollenkaan, niin se pääsi sitten hankaamaan tuohon trailerin runkoon ja kulahti sitten puhki. Mutta semmoista se tämä arki on. Nyt joutu tarkan markan mies nöyrtymään ja ostamaan uudet kitkarenkaat. Ja nykyään muuten saa olla kitkarenkaat. Se on kuulemma aika tuore laki, että ennenhän on vissiin pitänyt olla nastat. Eräkärryssä tai trailerissa pitää olla samanlaiset renkaat mitä vetoautossakin, mutta nykyään saa kuulemma sen tuoreen lain myötä olla. Kärryssä saa olla kitkat ja vetoautossa nastat, tai sitten vaikka toisinpäin, että vetoautossa kitkat ja kärryssä nastat. Mutta ei siinä mitään, nyt käydä hakemassa kahvia sämpylää tuosta seolta ja lähteä körryttelemään tuonne Rovaniemelle.
Täällä on muuten hyvä sämpylä. Itse fiilistelen paljon huoltoasemasämpylöitä ja näillä on tämä homma hanskassa. Siinä se ois. Tämä näyttää vähän ehkä pieneltä, kun on tämmönen outo kuvakulma tai kuva-asetus tässä kamerassa, mutta tämmönen on hyvä huoltoasemasämpylä. Tää on niinku rehti. Tässä näkee mitä täällä on sisällä ja täytteitä kans on, että monesti joillakin isoilla huoltoasemilla, mitä tuolla nelostien varressa vaikka on, niin siellä on semmosia sämpylöitä, mitkä on tälleen periaatteessa kiinni. Sitten tuohon sämpylän etureunaan on laitettu joku onnettomat makkaran puolikkaat, että se näyttää siltä, että siellä sisälläkin on jotakin, vaikka siinä on täytettä vaan tuossa reunalla. Ja se on minusta aika törkeää. Mä en ymmärrä, miten semmoisten sämpylöiden tekijät nukkuu öisin. Jos annetaan ymmärtää, että sämpylässä on täytteitä, niin siellä pitää kans sisällä olla. Ja tässä on. Ei muuta kuin tätä mussuttamaan ja kahvia naatiskelemaan ja lähtiä nyt sinne Rovaniemen suuntaan. Tosiaanhan Ivalosta on tuonne Rovaniemelle semmonen vajaa 300 kilometriä. Ja sehän nyt ei ole täkäläisille matka eikä mikään, menee ihan yhdellä pysähyksellä. Aina ei tarvi sitäkään. Ja roadtrippihän nyt on eessä. Tai se on jo alkanut. Ja tarkoitus olisi lähteä tuonne Turun seudulle lusimaan muutaman päivän vankilareissu. Eli siellä on Kakolan vankilassa on mulle semmonen eristysselli varattuna muutamaksi päiväksi. Ja tässä kohtaa ihan hyvä selventää semmonen asia, että moni tietää varmaan tuo maineikkaan Kakolan vankilan. Kaikki ei välttämättä tiedä sitä, että sehän on nykyään tehty hotelliksi. Elikkä ihan niinkö oikeaa lusimisaikaa en mene suorittamaan, vaan ihan tuommoista. Menen vaan sinne majoittumaan, koska tuossa Turun seudulla on yksi autoromu, minkä me käyn hakemassa. Ja muutenkin mukava käydä aina silloin tällöin tuolla ihan niinkö etelässä isoissa kaupungeissa kattelemassa, mitä siellä näkyy. Ja nyt ollaan täällä tunturissa ihan kohta Saariselällä, eli semmonen 30 kilometriä on tultu tai ajettu etelään päin. Ja matkaseurana mulla on tuossa tuommoiset työmiehen hanskat ja sitten on tuo 3T-kampura, kampiakseli, eli nyt aletaan sitä siviilideksiprojektia vähän niinku polkaisemaan käyntiin. Ja mulla on tuolla auton perässä, siellä on vielä yksi lohko ja sitten kansi. Ja ja tuo kampura menee tuonne koneistamolle työstettäväksi. Kampura tuo vähän semmonen kysymysmerkki, se ei ole mulla vielä ollut missään paikallaan, niin se käy tasapainotuksessa siellä ja vähän niinku semmoisessa tarkistuksessa. Ja sen minä oon ottanut tuohon sisälle, että se ei ole hyvä kolissa tuolla perässä. Mutta tuo kansi ja lohko kyllä pysyy tuolla auton takaosassa paikallaan, niin ne saa olla siellä. Ja tosiaan lohkoa porataan pikkusen isommaksi ja kannessa oli pientä semmoista muotovirhettä siellä yhdessä palotilan reunassa, niin se kans siellä koneistamolla laitetaan kondikseen, mutta en ala siitä deksistä tässä sen kummemmin selittämään, että katsotaan sitten myöhemmin sitä. Mutta ei muuta kuin eteenpäin, sano Mommo lumessa.
kaupunki möllöttää. Täällä on pikkuinen paussi, kun te käytte mielenkiintoista kiinteistöä katsomassa. Siinä menee varmaan joku puoli tuntia tai tuntia. Ei se auta sitten kun lähtee jatkamaan. Tänään pitää illasta kuitenkin olla Jyväskylässä. 3 kilometrin päästä käännyn liittymästä 55 kohti Muonio, Pello. No minäpä käännyn. Mutta katsellaanpa kohta taas lisää. Sen verran on kiirusta, käypäänpä täällä huppista keikkaa. Ihan mäkkärillä hakemassa jotakin hyffää. Täällähän on alettu jo jouluiseksi. Ja tuohan ei oikeasti vilku tuolla lailla, se vaan näyttää kun on ledit. Mutta joo, enpä ole ennen trailerin kanssa käynyt mäkkärijonossa. Katsotaan, jääkö sitä kiinni johonkin seinään. Ahasta on. Pikkusen piti koukata täältä ulkokurvista, ettei tuo napannut tuota toloppaa mukaan. Katsotaanpa miten käy tuolla, kun on tuo vähän jyrkempi kurvi. Joutuuko tässä selittelemään, soittelemaan vakuutusyhtiölle? Hei, nyt kävi tämmönen. Joo, se on mäkkäri eväät vetästunut naamaan ja ihan turvassa päässyt rauhassa ongelmitta sieltä juustokaistalta pois. Ja se on nyt 20:03. Tästä lähdetään seuraavaksi Ouluun. Koitetaan kerätä sinne ennen 5, jos saatais nuo osat vietyä sinne koneistamolle. Mutta jos ei kerätä, niin sitten ne pitää viedä paluumatkalla, mutta nyt taas kännykkä pois ja pitää keskittyä ajamiseen. Kyllähän tuossa matkalla tietenkin taas vähän vierähti. Kello on nyt 6:30 ja mitähän minä 5:30 aikaan. 6 aikaan lähdin ehkä tosta koneesta multa ajelemaan pois ja jäi vähän suustani kiinni. Ja siellä oli onneksi yksi innokas sälli jäänyt iltahommiin, niin ei tarvinnut ihan keretä ennen sulkemisaikaa sinne, vaan sai vähän niinku jälkijunassa vielä jättää ne rompeet sinne. Mutta nyt on osat koneistamolla ja Tupokseen ja ABC:llä pitää pysähtyä aina kun tässä on ohi ajamassa. Ja sieltä otin taas vähän kahvia ja sämpylää. Ja nyt vielä loppurykääsi Jyväskylään. Sitä on varmaan 300 kilsaa vielä jäljellä. Easy peasy. Joo, sitä ei eilen illasta enää muistanut kuvata mitään, mutta sitä oli joskus 11 aikaa olin täällä Jyväskylässä ja tuossa oli sedän ja sen vaimon luona yötä ja nyt seuraavaksi Turkuun, mutta eipä siinä nyt tuo Jyväskylästä lähdössä liikkeelle tässä keskustan reunamilla ja kännykkä taas taskuun ja keskitytään ajamiseen. Nyt on tännekin tullut nää ratikat meinaa. No niin, siinä on se taajamamerkki mitä tässä on ootellutkin. Alan olla päätepiste kaupungissa.
Nyt sitä ollaan perillä. Tämä pitäisi olla Kakolan vankila, mutta on sen verran siistin näköinen rakennus, että jos ne tämmöisessä paikassa on aikanaan lusinut, niin ei kyllä kehtaa valittaa. Muurit on kyllä niinku vankilassa, mutta kyllä tuosta reippaimmat parkouripojat on varmana aikanaan päässyt yli. Eikö joo, eipä mitään, tämä olikin väärä paikka. Tämäkin on Kakolan vankilaa, mutta tai jotakin vanhaa Kakolaa. Mutta se itse hotellivankila, se on tuolla Kakolan läänin vankilassa. Se on vielä vähän niinku eri suuntaan. Tai tuonne niinku ylöspäin. Pitääpä käydä katsomassa. Sen pitäisi oikeesti näyttääkin niinku semmoselta Kako-vankilalta. No niin, nyt alkaa jo näyttää vähän vankilalta. Ja muurikin on semmonen, että tuosta saa jo vähän hyvätä kolmiloikkaa ennen kuin tuosta pääsee yli. Vieläköhän ne tutkii rektumia ennen kuin ne päästään sisälle. Ei näy kumihanskoja ainakaan kellään. Tämmönen selli. Täällä on jätetty 4 näitä eristyssellejä. Siinä on ihan tommonen vanhan liiton vessa ja hana. Ja ihan kunnon putkirunkosängyt. Kalterit ja kaikki. Suihkua tässä ei ole. Tässä on 4 sellille on yhteinen semmonen suihkuhuone, mutta täällä ei muita selliasujia tällä hetkellä ole, niin saa yksin käyttää sitä, mutta jännä nähdä. Tuo sanoo tuo Respan työntekijä, kun se minut tänne saattoi, että ja tosiaan jos et halua kaikkia öitä olla sellissä, niin sano vaan, niin me katsotaan sulle toinen huone, että joo, ei katsotaan. Joo, ja tosiaan vaikka se äkkiä saa kuvaa, että se on tommonen perhana UG-mesta pihalta tuon näköinen ja sitten löytyy tuommoista selliä, niin muutenhan tuo paikka oli kyllä oikein semmonen perushotellioloinen, että joka puolella näkyy, että sitä on vähän niin kuin rahaa äärellä laitettu kondikseen, oli siisti käytävät ja oikein ammattimainen ja kohtelias henkilökunta ja oli ravintola ja vaikka mitä. Ravintolassa en käynyt sen kummemmin muuta kuin aamupalat kävin syömässä ja voisinko 1 tai 2 märkää ottanut kanssa siellä. Mutta ja pärästä sen verran, tuolla oli tosi hyvää olutta. Se oli joku paikallinen, olisiko ollut Kakolan Panimo joku oma kalja. Sitä sai tuolla joka paikassa kylpylässä ja tuolla hotellin ravintolassa. Ja olisi voinut ostaa mukaankin sitä sieltä ihan Panimosta, mutta se jäi käymättä siellä. Mutta aamupala, se oli ainakin omalla kohdalla niin tähän mennessä suomalaisista hotelleista kattamisen aamupala, että siellä oli kaikki perushökket, eli oli lihapullat ja nakit ja munakkaat sun muut ja leivät, leikkeleet, hedelmät. Mutta täällä oli vielä jotakin, olisiko ollut Maria Kermavaahto croissantteja ja jotain semmosia pikku hifistelyjutskia. Ja selleistä vielä sen verran, että ne vähän oli sijainniltaan jänskässä paikassa. Ne oli just siinä hotellin ravintolan sisäänkäynnin vieressä. Ja ei siinä, saahan ne laittaa ne minne haluaa, mutta itellä aina tulla tenkkapoo siinä, kun tuonne kun perille pääsin, aloin vähän niin osettamaan talouksissa siinä hotellissa ja pitkä matka takana, että voisi vähän aikaa se kuva köllötellä tuossa sängyllä ja vähän ollailla ja fiilistellä, että mitä sitä alkaa tekemään. Ja ensin pitää kyllä käydä jöötillä ja kävin siinä sellihuussissa sitten ja menin sängylle makaamaan ja siinä oli vähän aikaa ja sitten alkoi todellisuus iskemään
vasten kasvoja. Tajusin, että se on se vessanpönttö siinä melkein jalkapäässä ja kattelin, niin ei paljon mitään kummempia ilmanvaihtojuttuja näkynyt siellä katon rajassa. Ja miettä, no eiköhän tulla meininki tästä pikkuhiljaa raikastu, että odotellaanko vähän aikaa. Ja mitähän mä varmaan 10 minuuttia tai vartin siinä jääräpäisenä kökötin siinä sängyllä ja sitten että ei tästä tuu mitään, kyllä nyt pitää lähteä pois. Että ei tänne tuntuu omassa paskaa hajussa olevan. Lähdetään, nyt pitää lähteä kyllä kaupungille tai jonnekin. Että jättää huone tuulettumaan loppuillaksi. Mutta ei siltäkään hulpannut lähteä, kun sitten ramppasi niitä kaiken maailman turistikiertueita koko ajan sitten ohi ja sitten oli se ravintola siinä vieressä. Niin piti vähän kuunnella oven takana. No niin, nyt reitti on selvä ja ovi auki ja livahtaa oikein sillä lailla, että ei turhaa avustaa ovea ja sitten vaan kaupungille katselemaan. Ja Turku on kyllä siisti iso kaupunki. Itse tykkään paljon käydä noissa. Keskustassa on ihan samanlainen meininki kuin jossain Turussa tai eikö Tampereella tai Helsingissä. Tämä on semmoista niin suomalaisittain ison kaupungin meininkiä. Ja täältäkin löytyi KFC, niin piti se käydä sielläkin kokeilemassa. Ja no saatoin käydä toisenkin kerran ja ehkä kolmannenkin, mutta ei siitä se enempää. Ja Turussa oli kans siisti jäähalli, Gatorade Center, mitä on silmäkohdalla katsellut muutaman vuoden ajan niin Googlen kuvahausta katsellut, että minkälainen se on. Ja se on monta vuotta katsonut tuolkittaa joskus käydä ja se oli just niin siisti mitä kuvissakin näkyy, että oikein semmonen moderni paikka ja siinä oli kaikkia snackikauppoja ja sitten oli vielä se K18-alue, missä sai kaljaakin juua siellä ja eipä siinä sen ihmeempää. Siisti paikka. Mutta siistein paikka koko reissulla oli kyllä tuo Kakolan kylpylä. Se pitää käydä itse kokemassa, sieltä ei ole kuvamateriaalia, kun siellä ei saanut kuvata. Siellä oli vähän väliä noita kuvauksen kieltokylttejä. Mutta pääpiirteittäin semmoinen rauhallinen aikuisille tehty allasalue, missä soi rauhallinen musiikki joka paikassa tai joka puolella. Ja oli erilaisia altaita ja vesihirvapisteitä ja oli kylmä vesi allas ja lämmin vesi allas ja sitten oli semmoista sopivaa vettä muuten niin niissä isoissa altaissa ja saunoja oli varmaan olisiko 4 tai 5 erilaista. Minusta ne oli kaikki kyllä vähän samanlaisia, kun yhdestäkään ei lähtenyt kunnon löylyjä, mutta niissä oli aina joku havikku hieno lisäyksenä, mistä varmaan turistit kyllä tykkää, mutta ei ollut kyllä mulle mitään niissä saunoissa. Ja hyvä siellä kylpylässä, kun tuli tietenkin jututettua porukkaa. Kaikki oli aika lailla sitä Turun seudulta. Ja yhden tyypin kanssa sillä tuli puhua tuollaista Turun jäähallista ja sanoin, että joo, me lähdetään tästä tämän jälkeen peliä katsomaan sinne. Ja sitten joo, se kannattaa käydä, että se on ihan siisti paikka. Hyvä meininki siellä hallissa, mutta siellä ei vaan porukka meinaa oikein käydä. Ja me, että no miksi? Että no se on vähän turhan kaukana tästä keskustasta ja minä luulen, että se on jossain oikein kaukana. Ja se sanoikin se äijä, että tänne on ihan niinkö huhujen mukaan Turkuunkin suunnitellaan vähän sen, tai on ainakin niinkö ideoitu alue siitä, että tulisi samanlainen jäähalli mitä Tampereelle, että se on kans siinä ihan keskustassa. Mutta ei se Turussa kyllä mitenkään kaukana ole se jäähalli, että mitä me kävi siellä ihan keskustorilta kun hyppäsi linkkuun, niin siinä meni varmaan liikennevalopysähdyksineen päivineen varmaan 15 minuuttia, niin oltiin siinä jäähallin pihassa. Ei lähellä jäähallia, vaan siinä pihassa, että siitä ei tarvinnut tyyli portaat kävellä ylös ja se oli siellä sisällä. Niin on se hurja matka. Voi pojat, mitenhän me
on se hyvä, että Turussa löytyy urheitakin ihmisiä, jotka viittii tuon matkan matkustaa, että pääsee katsomaan peliä. Sinänsä vähän outoa, kun itse justiinsa lähtenyt Ivalosta ajamaan tänne tai sinne hakemaan semmoista yhtä autoromua ja täällä ei sitten voi jo 15 minuuttia istua bussissa. Niin vähän jännä. Mutta joo, ja tosiaan se romu, mitä me lähdin tuonne hakemaan, niin sehän oli tommonen EG-korimalli Civic hatchback. Ja tästähän olisi tarkoitus tehdä niinkö tuonne johonkin vähän isompaan luokkaan sitten kilpuri, semmonen mihin viittiin vähän satsatakin, mutta se on vasta niinkö tulevaisuudessa sitten. Mutta tuosta voisi tehdä semmosen valoseinän siirtää tietenkin ja tehdä kartaamiksi ja laittaa sinne jotain isoa Duratekkiä tai Hondan K24 ja tehdä aluksi vaikka tuonne Pro-asen puolelle auto sitten, ja jos siellä alkaa pärjäämään, niin sitten ehkä Rockirallin Superi, ja jos siellä pärjää, niin ehkä sitten autocrossiin tai tälleen. Mutta tää on tämmöstä ehkä sitten joskus ajattelua, että nyt tuommoinen on kuitenkin turvassa tuossa tontilla ja miksi tuommoinen piti hakea tuolta saakka tai miksi ei lähempää, niin siksi koska noita vaan ei ole enää missään. Jotkut varmaan muistaa joku 15 vuotta sitten nettiautossa kun katteli noita, niin niitä oli tosi paljon, oli 1.3, 1.5 ja 1.6 ja joka puolella Civickiä myynnissä, mutta nykyään niitä vaan ei enää ole. Se on varmaan pääsyy siihen on se, että se on niin ruostuva se korimalli, että mitä niinku purkaamoiltakin kyselin, kattelin vähän, että mistä löytyy, millä purkaamolla on tuommoisia Civiccejä purkuautona, niin joka paikka mihin soitin, niin sanottiin, joo se kori on laitettu prässiin, että osa on otettu talteen, mutta ei kori on laitettu prässiin. Ja jos tuommoisen niin ihan siviili liikennekäyttöisen haluaa ostaa, niin ne on 2 tonnista ylöspäin. Toki tällä hetkellä on Oulussa 1400 semmonen vähän rujokuntoinen Civic, mutta minä en tarvitse pelkän korin ja pelkkä kori löytyi tuolta Paimiosta 200 €, niin siksi settiin sieltä haki. Joo. Sehän oli miten tämä sitten löytyi, niin Facebookista ihan kyselin, että onko missään tuommoisia enää. CRX:n kori olisi kans käydä, mutta tuommoinen Civic löytyi nopeampaa ja se oli siis siinä, oli nyt Paimio nimeltään, joo, Turun vieressä semmonen pikku maalaisalue tai kylä tai kunta vai mikähän se onkaan, mutta sieltä löytyi maalaispellon takkaa löytyi sitten semmonen paikka, missä oli reipas taloisäntä vastassa ja sen kanssa hakattiin tuo auto kärryn päälle. Akselitahan tuossa ei ole, kun sieltä puuttuu jotakin alustaosia, niin ei ole rullaava kori, vaan ihan laitettiin vaan tuommoisten niin kumien päälle ja liinalla kiinni. Ja kärryn saa jättää sinne heidän pihalle tuon Turun reissun ajaksi. Että oli kyllä ihan siisti juttu sinänsä, että kun mehän kävin tuon autokaupat tekemässä heti ekana kun pääsi tuonne ennen kuin meni tuonne Kakolaan, niin näppärä oli jättää se sinne, että ei tarvitse kärryn kanssa lähteä kolistelemaan tuonne Turun keskustaan. Ja nähtävyykko oli nähty ja piti lähteä takaisinpäin sitten, niin ajoin aluksi Jyväskylään yhtenä iltana ja siellä oli yötä ja aamulla lähdin sitten Ivaloon jatkamaan. Ja kerkesinköhän minä Jyväskylästä ajaa 100 kilometriä pohjoiseen, niin katoin taustapeilistä, niin yksi trailerin rengas oli siellä, lepatti niin kuin Dumbon korvakonsana ja että mikä helketti siellä on ja pysähdyin katsomaan. Ja kaikkea sitä helketti. Sieltähän oli siis mennyt tuo napa
napa lähtenyt irti, se heiveröinen akseli mikä siellä oli, niin se oli mennyt poikki ja se roikkui siellä vaijerin varassa periaatteessa ja ei mutta kun rälläkellä vaijeri poikki ja napa ja rengas kyytiin ja jatkaa matkaa. Ja vähän siinä tunnustelin, että miten tämä nyt kulkee, kun on 3 rengasta, mutta ei siinä ollut mitään häikkää. Poliisitkaan ei sanonut mitään, mitä niitä pari kertaa näkyy siellä. Ja en tiedä huomaskohan ne että yksi rengas puuttuu, mutta kuitenkin loppujen lopuksi perille pääsin. Mutta joo, sitten tuonne ihan niinku Jokkiksen puolelle, eli Oulussahan tuli vielä yhdet Oulu-zone-kisat käytyä, mutta siltä ei ole kyllä mitään mainitsemisen arvosta. Sinne satsattiin ihan uudet renkaat ja nyt oli uusi alustasarja ja kaikki, että olisi ollut kyllä siistiä päässä ajamaan, mutta mentiin Ivalasta, lähdettiin edellisyönä yötä vasten ja ajettiin sinne. Yri ajoi melkein koko matkan, minä siinä nukuin sen matkan ja aamulla oltiin perillä. Ja Mäkisen Milla oli taas naisissa ajamassa tuolla Sivikillä ja siinä sitten Millalle vähän varoitteli, että siinä pyyhkiä pelaa vähän kehnosti, että siellä on varmaan joku kosketussäikki, kun se toimii ihan hyvin, mutta välillä sitten lyhii ja pätkii. Ja se, että joo, ei mitään, hän lähtee ajamaan. Ja ekassa lähdössä, olisiko se ollut siellä ekassa mutkassa, niin sitten heitti pyyhkiä kokonaan pelaamasta. Ja hirveä räntä sai päällä, niin ei nähnyt mitään. Just pystyi niinku varikolle ajamaan sieltä, sen verran pystyi katsomaan. Mutta ei kilvaa joutu mitään, kun ei lasista näe. Ja siinä Millalla meni, lähdöt tietenkin ihan nenille ja minä siinä lähtöjen välissä koitin roplata sitä, kun minä elin siinä luulossa, että se on vain joku kosketushäikkä. Kun tää oli pellon kisassa, se oli vähän varoitellut jo ne pyyhkijät, mutta se silleen vähän sen kun helisteli johtoja, niin se vaan sitten lähti uudestaan pyyhkimään. Ja vaikka johoissa ei ollut vika, sillä oli vaan hiilet loppunut sitä pyyhkiä moottorista. Ja ei päästy niinku kunnon kierrosta edes ajamaan. Millalla meni siinä vähän kisat häneksi ja minäkin kävin yhden lähden kokeilemassa yleisössä, että eikö sillä mukaan näe mitään ja kävin ajamassa, niin ei puhettakaan, ei mitään järkeä lähteä sinne. Ja kovasti rimpuiltiin ja koetettiin saada se pyyhkiä pelaamaan. Käytettiin moottoria auki ja katsottiin mikä siellä on. Ja hiilet oli mennyt ja ei mistään löytynyt sopivia hiiliä tai mitään, ei keksitty mitään patenttia siihen. Niin lähdin sitten kyselemään parikolta uutta pyyhkiämoottoria ja eihän kellään ole tuommoista siviilimoottoria tallessa. Ja joku sitten sanoi, että kysy Härö Eikalta, että sillä on kaikennäköistä osaa tuolla auton perässä. Ja kävin Eikalta kysymässä, niin se antoi sitten tuommoisen, olisiko ollut Fiatin tai Lancian tuo pyyhkiämoottori ja se saatiin jollakin lailla sinne kötösteltyä, että sinättiin vähän hitsailla ja säätää ja sumplia, mutta se saatiin jollain lailla sinne paikalleen ja pyyhkiät alkoi jollain lailla pelaamaan ja minä kerkesin vielä EVK sitten yhtä lähteä kokeilemaan. Ja maalivivalla pyyhkiä hyvin, että jes, kyllä tässä pääsin vielä ajamaan, mutta siellä ekassa mutkassa sitten ne jumittu sinne toiseen asentoon ja se oli sitten siinä. Että ei Oulusta oikein mitään sen kummempaa. Mutta sitten tuohon itse Dexiin, eli nyt sitä on taas paranneltu ja pakosarja sinne on tehty. Sen minä tein ihan itse ja käytin siinä sitä omaa pakosarjan laippaa hyödyksi ja
Ortin Mikolta sain silloin tätä Lexialla tekemään, sain tommosen virittäjäopuksen ja sitä on tullut lueskeltua ja siellä on tosi hyvät neuvot tuohon pakosarjan tekemiseen. Sillä selitetään mikä vaikuttaa mihinkin ja oli kaikki laskukaavat, miten pystyy laskemaan ne oikeat paksuudet ja pituudet niille putkille ja niillä neuvoillaan sitten on väännänyt tuommoisen pakosarjan ja siitä on kovat odotukset kun vertaa tähän vanhaan, niin tämä on siis aivan kauhea. Ensinnäkin, no siinä pakosarjan laipassa itsessään siinä on ollut semmoiset kuristerenkaat jo. Siinä on ollut heti pikkupykälää ennen näitä itse putkia. Tää on niinku kanne ja pakosarjan putkien välillä siinä laipassa on ollut heti pykälää ja ne on pirralla jyrnnyty sitä pois ja sitten on vielä se itse laippa laitettu siihen pakosarjan laippa laitettu siihen niin kanteen kiinni ja semmoiset hanskan palaset tummin sinne pakokanavaa tukkeeksi, että sinne ei lentäisi mitään semmoista metallisilppua ja ihan pirra sinne ne kanavat siitä samaan linjaan sen laipan kanssa ja sanokaapa joku, jos joku tietää, tuolla nelospytyssä, siellä oli se nelospytyn pakokanavassa, siellä oli semmonen ihan ihme kulma tai semmonen tasku. Ei mitään hajua itsellä miksi siellä on semmonen, mutta se on varmana kans kyllä yksi virtauksen heikentäjä siellä ja siihen ei oikein keksinyt mitään millä sen täyttäisi, että kemiallista metallia meni jo ostamaan, mutta sitten luin jostakin, että ei se pysy siellä kun se on niin kuuma tuo paikka. Mietin alumiinihitsausta, että olisiko se, jos se hitsaisi umpeen ja virrailisi sitten linjaa, mutta ei mulla ole täällä alumiinihitsauspehkäinen tällä hallilla ja en ala tuota kantaa nyt irrottamaan sen takia ja viemään jonnekin, että sitäkin vaan virralla pyöräytin vähän niin virtaavammaksi. Ja joo, ne pykälät tuli sieltä pirrattua. Ja tässä vanhassa pakosarjassa tässä on vielä ollut lisää pykälät tuossa, kun minä olen pitänyt tätä pakosarjaa silloin pikkusen jatkaa, että se ei ole ohjausakselin päällä tuo miten mutka, niin nämä on vaan tuolle niin laitettu tuohon, että ei ole täysin linjassa. Täälläkin on voinut virralla pyykkiä, mutta ei ole tullut tehtyä. Tämä uuden pakosarjan tein sitten sillä lailla kuitenkin, että aina nuo liitoskohat niin virrasin sieltä sisältä. Että nyt siellä ei ole mitään semmoisia pykäliä, mitkä haittaa virtausta. Ja nyt on vähän paksummat putket kanssa siinä uudessa. Ja se on 421 pakosarja. Siihen tilasin sen viimeisen kollektorin valmiina ja itse tein ne 2 ensimmäistä kollektoria ja väitän, että tuli kyllä ihan kelevalla niin ensimmäiseksi tekeleeksi. Ja tästä vanhasta vielä sen verran, että kun tämä on ollut sillä paikallaan ja itse en ole ollut vielä perillä tästä pakosarjan tärkeydestä tai tästä virtauksen tärkeydestä, niin tähän on vaan tyyliin tuo putki nakattu ja hitsattu kiinni. Ja nyt kun olen tuota kirjaa vähän lukenut ja katsoo tätä, niin tässä on melkein 90 mutka ja tämä vakioputket vielä kuristuu tässä aika ohueksi, että kyllä tämä on ollut ihan perseistä tämä vanha. Että jännä nähdä minkälaiset teholukemat tuo uusi pakosarja tuo penkkiin. Sillä lähdetään kanssa mahdollisimman pian. Ja varmaan menee suuttimet uusiksi, varmaan isompaa suutinta saa laittaa sinne, kun nyt se virtaus on paljon parempi sillä moottorissa. Joo. Siihen vetäisin vielä tommosen lämpökestomaalin. En tiedä miksi, varmaan tyylisyystä, mutta nyt siellä on semmonenkin.
Pikkusen tuohon ohjausakseliin pitää nyt kans tehdä muutosta, että se mahtuu tuolla olemaan. Eli siihen on yksi tuommoinen lisänivel laitettu ja hitsaamalla ja tuommoisilla putkipultti-kiinnikkeillä on sitten paranneltu tai laitettu niin jämäkäksi. Mutta semmonen on se pakosarjapäivitys, se on tuolla jo paikallaan, siihen pitää olla se viimeinen pakoputken pätkä lyö paikalleen, niin silloin putkisto ready. Mutta sitä en vielä tee, koska mulla on tuo perävälityksen vaihto tuossa meneillään. Eli tuossa on tuo irtoakseli. Se on nyt purettuna tuossa. Sieltä on tasauspyörästä otettu irti ja se olisi muuten jo tuolla paikallaan, mutta noita vanhoja laakereita ei saatu sieltä ehjänä irti ja oletettiin, että olisi saanut ja niitä olisi voinut hyötykäyttää tuossa, mutta ei niitä saanut ja ne uudet on tilattu, ne pitää ensi viikolla tulla, niin sitten pystyy tuon perään kasaamaan ja tekemään sen simmauksen. Ja taka-akselista on myös sitten vähän nuo linkkipaikat, mitkä tuonne on hitsaatu, niin niihin on vähän suhassut tuota maalia, että ne pysyisi mahdollisimman pitkään hyvänä. Ja ei kai siinä sen ihmeempää, että nyt ensi viikolla pitäisi tulla ne laakerit, sitten pääsee tuota perään lyömään tuosta nippuun. Sen jälkeen aika lailla pystyy lähteä testaamaan Sodankylässä on jäärata jo valmiina ja Oulaisissa on JR Talavi SM. Oliko se 21. tai 20. päivä tammikuuta, niin jos tässä ei mitään katastrofia tule ja keretään autoa testata, niin sinne on tarkoitus lähteä ajamaan. Olen jo ilmoittautunut sinne ja mutta siinäpä se taisi. Niin ja onhan siihen tietenkin tämmöset, nyt kun siellä on se Volvon taka-akseli Dexissä, niin eihän nuo vanhat piikkirenkaat sinne ole käynyt. Nehän oli viimeksi katsottu niin Dexin taka-akseliin, mutta siinähän tuli sinne Mazdassa, tuli onneksi tuo rengassarja mukana ja 2 niistä renkaista oli vielä Volvon taka-akselin käypäisiä, niin tässä ne on ja nämä on vetaistu. Näihin on valkoinen väri laitettu, niin on vähän tuommoista uutuuden huumaa. Ja tosiaan ne linkkitangot, ne on mulla tässä. Tässä on ihan tämmöistä rautaputkea, minkä päihin on hitsattu sitten nämä IKH-traktorivarsien päät. Ja näihinkin on väri vetaistu ihan sen takia, että ne ei ainakaan vielä ihan saman tien ruostu puhki. Tämmöiset sinne kanssa laitetaan ja ei kai sinä sen ihmeempää, että katsellaanpa tässä taas lisää, kun saadaan tuo auto oikeasti nippuun ja päästään testaamaan ja ehkä se eka kisakin ajamaan, talvikisa. Katsellaan sitä sitten lisää, että ei muuta kuin freshit vuoden alun kaikille ja hyvää rapulapäivää. Ja ne, jotka katsoo tämän videon vähän myöhemmin, niin hyvää tätä päivää. Ei muuta kuin palataan ensi kerralla. Morjes!